Eikö? Ja kissat sätejä. Kissan kello, kaikki kello. Rannen kello, makkaran kello. Lehmän kello, kaapikello. Jos joku kaataa kellon, sit tulee tosi kalliiksi. Me ollaan puhuvia kelloja. Pautaiden mennään katsomaan. Kalliita kelloja. Mennään siihen äkkiä sieltä ja pois. Minä sieltä käsin sen kyllä yhdeltä päästä vihdoinkin työaiheeseen. Vitsi, kun ei jaksa kävellä. Tässäkin on tylsä. Mennään. Me voi herran tällain. Olipas paljon kelloja. Koulu on parempi. Kiva matka. Kiva luokkaretki. Olipa kiva museo. Iloinen päivä. Olis pitänyt mennä elokuviin. Oli kiva matka. Ja ihanaa. The end.